Jaguar, kun haluat olla intellektuaaliorja ja pukeutua punaiseen, valitse meidät. Olemme myös autoja tekevä yhtiö. Meidän muokkamainen epäintellektuaali yleisö ei tajua sitä, että tärkeämpää kuin se, että pääsisi liikkumaan paikasta toiseen kätevästi hienolla autolla, on se, että näytät itse siltä kuin olisit helvetin sekaisin, koska se on brändimme. Olemme jotain enemmän kuin normaali, ja se on epänormaali. Liity sinäkin meihin, Jaguar. It's my great honor to participate for the initiative for creating such an important global platform shaping the future. 犬のうんこは片付けろよ。